saimme yösiä. Pelkäsin jo, että meidän pitää olla ulkona ja minun pitää synnyttää siellä. Kyllä minä tiedän, että Jumala olisi meistä pitänyt huolta ulkonakin, mutta on tämä parempi, että päästiin sisälle. Täällä on ihana lämmintä. Täällä on puhdasta vettäkin. Juu, kun minä itse kävin sitä tuolta kaivolta äsken hakemassa. Minulla on täällä kaikki tarvittava. On kapaloin teevaatteet valkoista kangasta. Ja minusta tuntuu, että vauva syntyy ihan kohta. Minulla on sellainen olo. Täytyy tässä vähän levätä. Tuota, sitä minä vaan tietysti tänne. Me mistä te oikein tänne tupsahditte, jos on kysyä? Tulimme pitkän matkan Nasaretista tänne Betlehemiin. Kävelimme 4 päivää ja 3 yötä. Oho! Valtavasti oli ihmisiä liikkeellä ja sen vuoksi meille ei löytynyt tilaa majatalosta. Joten kyllä on hyvä, että päästiin tänne talliin lämmittelemään. Juu, on ollut kyllä merkillisen paljon väkeä liikkeellä. Mikäköhän takia? Kuule, he ovat tulleet kirjoittautumaan veroluetteloon. Kukin menee oman sukunsa kaupunkiin. Sen vuoksi mekin olemme tulleet tänne Betlehemiin, koska me olemme kuningas Daavidin sukua. Mutta matka oli raskas ja olen nyt kovin helpottunut, että päästiin onneksi merille. Joo, ja täällä minun tallissa te voitte olla ihan rauhassa, olla ihan niin kuin kotonanne. Voi kiitos, niin sinä olet kyllä todella ystävällinen ja kiltti. Niin kiltti, että minä voisin kertoa sinulle salaisuuden. Oho, no sehän sopii. Oh.
tämän lapsen nimeksi on tuleva Jeesus. Ihan niin kuin Jumala meille ilmoittaa. Minä olen niin kiitollinen. Kaikki meni hyvin. Tämä lapsi on ennustusten Messias. Hän on tuova ilon kaikille kansoille. Mutta hänen tiensä ei ole helppo. Eikä minunkaan tieni hänen äitinään. Tuska on viistävä sydämeni, mutta silti minä saan olla siunattu. Minä olen Herran palvelija ja vapahtajan äiti. Nuku nyt, pieni Jeesusvauva. Nuku nyt. Näin hienoja kukkia minä olen löytänyt. Mutta käympä vielä tervehtimässä minun ystäviäni, paimenia ja lampaita. Täällä teillä ne tekevät työtä, vaikka kaikki muut ovat nukkumassa. Oi paimen! Hei paimas! Moikka Heiruli! Et ole erityisen kirkas yö tänään. No on. On kyllä todella valoisaa, vaikka on ihan keskiyö. Vielä normaaliakin kirkkaampia. No juu, siltä tosiaan näyttää. Hoi, enkeli! Älkää pelätkö. Minä ilmoitan teille suuren ilon. Ilosanoman koko kansalle. Tänään on Daavidin kaupungissa syntynyt vapahtaja, Kristus Herra. Tämä on merkkinä teille. Löydätte pienen vauvan kapaloituna seinästä. Enkeli sanoi, että pelätkö, että nämä sinäkään enää vapise hiljastuvan. Ensin minäkin hämmennyin tuota valtavaa kirkkautta, mutta sitten huomasin, kuinka hienoa tämä on. No juu, voi lammas. Sinä olet sitten niin kiltti kuin lammas. Enkä minä oikeastaan enää edes pelkää. Tämä on vain tämmöisiä viiksikarvoja värisyttävä innostusta, kun tämä on niin hieno uutinen. Eikö tuo enkeli ole kyllä yhtään pelottava? Hänhän ihan sädehtii iloa ja kirkkautta. No eihän meitä enkeleitä tarvitse koskaan pelätä. Me olemme tärkeällä asialla Jumalan sanansaattajina. Ja tuomme koteihin ja ihmisille rauhaa ja ilosanomaa. Ja nyt te voitte viedä sitä samaa sanomaa eteenpäin. Jumalalle kunnia korkeuksissa, maassa rauha, ihmisten kesken, joita hän rakastaa. Thank you.
kirjoituksista, missä sanotaan, että Daavidin kaupungissa syntyy Messias. Mm-hmm. Mutta en minä kyllä kuuna päivänä olisi uskonut, että minä vaivainen lammasten kaitsija, aivan vähäpätöinen tyyppi, että minä saisin olla mukana jossakin näin ihmeellisessä. Aivan paljon. Minä saan nähdä vapahtajan. Nyt pidetään niin kiirettä, että ei mitään nähdä se, mitä enkeli ilmoitti. Juu, paimen ja lampuli, nyt lähdetään. Ja minäpä tiedän, minne mennään. Tänne vai? Mä en tiedä. Tulkaa vaan tänne katsomaan lasta. Hän tuo ilon kaikille. Tervetuloa, paimenet, lammasen hiiri. Me kumarramme sinua. Oi enkelin ilmoittama vapahtaja. Moi, Herra Jeesus, sitten on sun luonen. Tässä on aina koko... Vai sinä ihana pieni pappeliini. Oh, niin hän mötköttelee. Jumalan poika, voi Herra Jeesus, kun on sun luonen. Niin. Näyttää kyllä ihan tavalliselta ihmispennulta. Vaikka on Jumalan poika. Oi, voi hyvänen aika. Pidätte sitten hänestä hyvää huolta. Niin on avuton pieni Jeesus vauva siinä. Vapahtaja. Kyllä me pidämme hänestä hyvää huolta. Ja Jumala pitää huolta meistä kaikista. Minä vähän huolehdin sinusta, Hiiruli. Missä sinä äidit nukkua ensi yönä, kun me olemme asuttaneet tämän sinun tammisi? No älkääpä te minusta nyt huolehtiko. Minä voin lähteä yökylään minun ystäväni aavikko hiiren luokse. Juu, sieltä minä sitten palaan. Oh, moi että. Juu, okei, okay, juu, täällä te voitte olla sitten pieni pyhä perhe. Oh, juu, hyvää yötä vaan. Palataanpas me lammas kedoille. Tule paskameli, mä luulen, että ei ole enää pitkä matka. Tulee se ihan luista. Sulla on varmaan jo jalat ihan tohilla. Mulla on niin kauan kävelty. Voi tätä jaksa. Jätämättä ollaan kyllä kuljettu jo aika pitkä matka, mutta kyllä minä jaksan. Me kamelit olemme sitkeitä kunkioita. Kautta kultaisen kruunani kamel katsos. Tähti, mitä olemme seuranneet. No niinpä on. Ollaan kyllä kauan seurattu tuota tähtiä. Eikä se ole kyllä erehtynyt, vaan tuonut meidät elämään halki kaukaisesta kotimaastamme saakka. Mm-hmm. Kyllä. Minusta tuntuu, että Bethlehemi on tuossa ihan pian. Ajatsasi. Käytyppi tuolla. Oho! Onpa erikoisen näköisiä kulkijoita. Mikä? Kamelia kaikki. Ja niin paljon tavaroita mukana. Tervehdys kulkijat. Ketäs te olette? Katsos, minä olen kuningas Balthasar. Me olemme tulleet hyvin kaukaisista maista. Kyllä, olemme saaneet tiedon, että tänne on syntyvä uusi kuningas. Juu. Niin, ja minä olen kuninkaallinen kameli. Etsimme tosiaan lasta, taivaan kuningasta, jonka tähteä olemme seuranneet. Kyllä, mutta kertoo siitä, missä päin täällä mahtaisi palatsilla kuninkaan palatsi. Palatsi? Kyllä. Niin, palatsi. Palatsi. Mitä sä te palatsia? Ja luulette, että se syntynyt kuningas on siellä. Niin, mitä se on?
ja suitsukkeita ja virhaa. Ei kai niitä nyt tonne pallitorvissa vielä. En minä en kyllä tähän suostu. Pysähtynyt on paljon puolella. Pitäisikö mennä kurkkamaan, jos mä käyn kurkkamaan? Ei, no käy sinne. Joo, mä. Mutta kamelit, tule katsomaan. Se on täällä. Olemme perillä. Jos minä sitten vähän kurkistan. Saisikohan niitä rapsutuksia, mitä on? Niin. Niin, Kamilla pitää paljon rapsutuksia.